Joo, sireenipuskakki menee ihan kohtuudella tällaisella koneella. Ja täällä on myös palvelu @gmail.com käytettävissä. Risukkoa tulee jäljiltä ja bensasairat leikattua. Nurmikot samoin tilauksesta. Ottakaa yhteyttä. Niin, täällä on mies- ja metsuripalvelu, puutarhapalvelu. Tampere saapuu paikalle ja hoitaa homman kotiin. Oikein kaunista elokuun loppua. Luumupukkino hyvässä hedelmässä, siitä sai mainio välipala. Se on moro. Talonmiespalvelut@gmail.com. Kiittää.